Otan pelaajista. Pekka Siivola, 20. maali, oli voittomaali ja muutenkin toinen puoliaika taisi mennä tänään teidän suunnitelmien mukaan. Joo, kyllä se enemmän tai vähän musta oli suht hyvin hallus koko matsi, että tälläkin puoliaikalla oli aika hyviä paikkoja, mutta tänään vaadittiin aika monta paikkaa niin kuin suhteessa yhteen maaliin, mutta kuitenkin saatiin sitten riittävä paine luotu sinne, että saatiin haluttua riittävät maalit tänään voittaa. Kiitoksia. Juha. Hyvä matsi tänään tuo hyökkäyspäässä. Hieno maali, hieno kuvio jälkeen tuossa ensimmäisellä puolella. Tuossa toisella puolella on homma enää toiminut ihan niin hyvin. No. Jokainen voi tulkita se itse, mitä tulkitsee. Niin ei mulla mitään sanottavaa. Mitä sitten? Niin täydet minuutit ja pelit kuitenkin henkilökohtaisesti tulkii aika hyvin. Niin, no. Parhaasti tekee. Ei tässä ei mulla oikein mitään sanottavaa. Kiitos ja pelaajille, päävalmentaja Jari Vento, yhteenveto. Jopa tämän päivän päävalmentajan näkökulmasta, niin mitä me nyt loppulukemin päädyttiin, oli hyvä. No musta tuntuu, että me oltiin tänään, tuntui, että oltiin paremmalla jalalla liikkeellä ja sitten me pystyttiin toteuttaa sitä, mitä oltiin suunniteltu. Liikutettiin palloa, käytettiin kenttää ja kyllä me mun mielestä pystyttiin koko aika pitämään se peli niin kuin me, silleen, miten me haluttiin. Ja paikkoja oli tosiaan, ja tietenkin vähän haittasi meidän suunnitelmia, että Tepsi teki siihen ekan maalin. Mutta pojat ei turhautunut, vaan jaksettiin uskoa, että niitä mestoja tulee ja laitetaan pallot pussiin. Ja kaksi saatiin tänä aikaa. Oikein hyvä esitys. Kiitos. Ja Rapa, tuo kokoonpano on elänyt aika rankasti viimeiset pari viikkoa. Onko sillä vaikutusta tuohon pelaamiseen? No on kai vaikutus kaikilla asioilla, mutta mun mielestä tämä peli ne oli huono tasoinen Veikkausliigapeli, jonka parempi joukkue voitti. Siinä mielessä nämä meidän nuoret pojat, ketkä siellä kentällä, siellä on Riku Sjörusi ja Matu Lovantoa ja sitten mun mielestä Tomas Agiri oli aika hyvä. Ja ne pelaa niin kuin siinä mielessä henkiset, että kyllä meidän niin kuin vanhempien pelaajia se kohta, että niillä tarvii ne korjasti liikettä. Se on mun mielestä ihan vanhempien kokeneminen. Nuorin pelaajan mä olin ihan tyytyväinen, ne tekee parhaansa ja laittaa itse liikkoon. Sitten tänään siellä oli, ketä voi sanoa, Jukka Lehtovaara, ok, kiitos, se oli hyvä. Jani Tanska laittaa itse joka kerta aina liikkoon, ei pelannut kovin hyvin, kiitos. Ja sitten ne pääsi niin sanotusti vanhemmasta, ketkä ei pysty enää pelaamaan ajunissa, niin sitten Lehtonen, joka istui vieressä, niin pisti itse peliin, kiitos. Muut mun mielestä voidaan sanoa niin kuin, että niin luokatut. Ja siellä on monta muuta, siellä on paljon totta kai pois ja muuta, niin kokonaisuudessa niin kyllä niiden niin vanhempien jätkien tarvii jelpata muita ja olla niin kuin, tukena ja jeesinä ja mä en näe sitä siellä tapahtuvaa ja katsellaan huomenna. Jutellaan tai pysy pelaajia vaan sen verran miettimään asioita tänään, niin jutellaan niistä huomenna. Siellä on myöskin jonkun verran tämmöisiä niin kurinpidollisia asioita, mitkä ei, niin kuin, ei täsmää lainkaan. Myöhästytään tulla, milloin lystetään treenejä ja muuta ja niin kuin käsittämättömiä asioita. Käydään niitä huomioon läpi ja jotain tietenkin tarvitsee tehdä. Ei kannata kutsua itse ammattiurheilijaksi, jos se pääteema on se, että käy 2 tuntia päivässä täällä. Että se on sitten 24H ja se on pitkä aika, se on niin lepo-rasitus. Ennen muu kaikki ja se ei mene ihan kertaa kuin tässä muutamilla ehdoilla ihan lapasesta. Mutta tietenkään ei nimillä mennä täällä pidetä nyt olkuvissa. Onnittelut, ne parvi jengit, ne voitti ja meiltä vanhemmat herrat, iso ryhdistys junioreihin tyytyväinen, kiitos niille.